Saaranta. No niin, airot vetteen. Lopeta soutaminen. Noin. Meillä on live-lähetys täällä. Parikymmentä. Ei. No niin. Tuossa oli ihan kivaa tuossa äsken. Siinä sai jo soutaa niin sanottu. No niin. Me joutti vähän ottaa mutkaa tuossa, kun ei viittinyt ihan sivu kylkeen ottaa tuota aaltoa. Niin. Tuolta niinku oikean kautta. Tästä katsottuna oikean kautta. No niin, sehän meni hyvin. Yrittäkäähän päästä sinne rantaan. Käännetään taas kylki siihen rantaan, niin on helppo tyhjätä. No meinasin jättää meikät sinne ekkaan yöpaikkaan. Kapteeni hylättiin rantaan. Siinä oli vasta tuule, jouttiin lähteen, niin se oli aika sellainen, mä sanoin, että nyt kun täysillä souvatte, niin se lähtikin kuin haakukin kaislikosta meikä ja roikkuu veneen perään. Mä joutuisin nostaa laajaa. Kyllä jäi Kroksi jäi kellumaan sinne. Siinä olisi ollut kyllä niin hyvä videopätkä. Onneksi kaikkea ei saa tallennettua. No niin.